Tommi Siirilä, 5 erää tänään, aivan huikeeta taistelua. Te olitte 0-2 tappiolla, mentiin pitkälle erätauolle. Aivan ilmiömäinen taistelu. Miten sä tämän ottelun summaat? No oli, täytyy sanoa, että oli kyllä kauden tiukin vääntö tänään. Ja leka tuli kyllä tosi pirteästi mun mielestä 2 ekaa erää. Ja ei ehkä itse sitten onnistuttu niin, miten ollaan aikaisemmin niitä vastaan onnistuttu tällä kaudella, mutta on tää tuntuu hienolta voittaa tämmöisiä pelejä. Ja oli lukenut läksynsä erittäin hyvin ja teki teidän pelaamista vaikeampaa. Mitä te muutitte sitten 3. erään, kun se alkoi kulkemaan sitten paljon paremmin? No ei me mitään ihmeempää muutettu. Se oli, ruvettiin vaan pelaamaan sitä omaa peliä. Kauhean pitkälle mentiin 36 pisteeseen asti ja erittäin pitkiä jatkopalloja ja jatkoeriä. Niin mitä sä ajattelet tästä playoff-tunnelmaahan, tämä on parhaimmillaan? No tää on sitä playoff-tunnelmaa justiin nimenomaan. Ja ei. Oli vaikeita hetkiä pelissä, mutta kyllä tämmönen maistuu, tämmönen voitto. Mikä oli se vaikein hetki tässä ottelussa? 2-0 Lekalle tauolle. Se oli varmaan aika vaikea paikka. No se oli totta kai vaikea paikka. Ja sitten vielä harmitti se, että oli mahdollisuus katkaista monta kertaa siinä toisen erän lopussa, mutta luultavasti en tule muutaman kuukauden päästä edes muistamaan, miten tämä peli meni. Nämä on playereita, ei ole niin väliä. Tämä viimeinen erä oli aika huikea loppu sulta. Tuossa Ilkka Tanttinen oli kommentaattori ja sanoi, että katsokaa, kun Tommi Föde Siirilä tuulettaa ja hymyilee. Oli varmaan aika hieno tunne, siinä tuli aika monta pistettä sulle. Niin, tämä erän loppu, viime erä. Joo, no oli itsellä oli vaikeuksia tänään torjunnan kanssa kyllä tosi paljon. Ja tein ihan vastustajan hyvyyttä kyllä sekin. Että täytyy sanoa, että en montaa kertaa edes pallo on koskenut torjunnassa koko peli aikana, mutta onneksi nyt jossain vaiheessa sitten rupesi napsumaan. Niin, no nyt on sitten huomenna jo uusi peli. Mitä ajattelet siitä, kello 6 taas pallo on ilmassa, niin mitä ajatuksia ennen sitä täytyy tehdä läpi? No nyt yritetään levätä kunnolla ja ei mitään, kiva päästä pelaamaan huomenna. Millä jatkatte? Hyvää suoritusta ja lisää voittoja plakkariin. Kyllä me jatketaan siitä, mihin me jäätiin. Että tuo oli aika hyvää näytöstä meiltä. Sano vielä Roppusen sisääntulosta. Se oli varmaan aika huikealta katsottavaa ihan kentälläkin. No olihan se, että oli kyllä hieno esitys Antilta. Ja se on varmasti vaikea vaihosta tulla yhtäkkiä. Ja se täytyy sanoa, että oli kyllä ehdottomasti meidän paras pelaaja tänään. Oletko itse valinnut tuon hiusvärin? Olen. Se on aika hieno. Kiitos. Ei muuta kuin onnittelut ja tsemppiä huomiselle. Kiitoksia. Ja näin Tiikereiden taival jatkuu jo huomenna Lekavolley vieraana. Ja kiitos myöskin tästä tuolista, mikä tuli tähän ihan viime tinkaan. Lekavolley Tiikerit huomenna myöskin Kepi TV:n taajuudella. Eli kannattaa seurata lentopallon mestaruusliigan välieriä. Kostunut.